infarktiin. Miten siinä siis tapahtui? Mitä aistit, huomasit ensin? No ihan ensimmäinen tilanne oli se, että mä olin laittanut deodorantit kainaloon ja olin lähtemässä Ylelle hommiin. Katsoin kelloa, se oli 7.40. Mä niin kuin ajattelin, huh, hyvä, ei ole kiire. Puoli kympiltä piti olla Ylellä. Ja otin sen mulla oli se deodoranttipurkki käsissä. Ja sit mun piti laittaa se takaisin sinne niin kuin totuttuun paikkaan. Et saanut kohdistettua sitä? Se kolisi kattoon ja lattiaan ja näin poispäin, siis sen hyllyn kattoon ja sen hyllyn lattiaan. Ohjaus ei ollut kunnossa? Ei. Mä otin vasurilla oikeasta kädestä kiinni ja laitoin sen näin varovasti sinne ja istahdin vessan pöntölle ja ihmettelin vähän, että mikäs nyt on kun. Ja sen jälkeen tuli sellainen niin kuin lämmin olo, niin kuin joku olisi sivellyt jotain lämmintä, se valuu tuolta aivoista tänne. Ikään kuin veri olisi valunut siis. Ikään kuin. Vuotanut. Ja nousin kasvoitin ja katsoin itseäni peilistä ja poski roikkui. Ja siinä samaa heittelen alkoi mue. Ja ymmärsitkö heti, mistä oli kyse? Heti. Ja se ehkä nyt pelasti tai jopa siis pelasti sinut, mutta ainakin tarkoitti sitä, että kun kerran ymmärsit ja heti reagoit, niin sen takia istut täällä nyt tässä kunnossa. Vaikka. Joo, ja kun pomppi mulle sillä lailla, jos jääkiekkotermejä käytetään, että ei tullut yöllä nukkuessa. Vaimo oli Lontoossa työmatkalla, tyttäret on maailmalla, mä olisin ollut yksin kotona. Se olisi ollut siinä. Mä olisin saattanut nukkua 2, 3, 4, 5 tuntia infarkti päällä ja silloin en ainakaan olisi tässä. Ja sitten tietenkin ambulanssi tuli nopeasti, kiitos Arne ja Tellervo Leinosen, jotka mä sitten kävin herättämässä ja soitin ovikelloa kalsareissa. Ja he tuli meiltä soittamaan, koska en mä olisi pystynyt sanomaan, missä mä olen. Mikä ja se ambulanssikuski kysyi sinulta ensin, että oletko humalassa? Niin, ootko kännissä, ootko juonut, koska semmoinen olo oli. Ja miksi hän kysyi, epäilikö hän, että sulla ei oikeasti ollut infarktia, vaan olit pelkästään humalassa? No, olo oli ja puhe oli niin kuin kännisen puhetta. Mitä se opetti sinulle? Se opetti minulle sen, että jos joku tulee esimerkiksi perjantai-iltana jossakin kyselemään, että aua, niin mä en ainakaan heti niin kuin ajattele, että no ton kännikalan kanssa mä en halua jäädä suustani kiinni, vaan mä tsekkaan tilanteen, tarvitseeko hän apua. Ja totta kai, siis känninenkin varmasti tarvitsee apua. Että on niin kuin, mut kuitenkin, että se antaa omanlaisensa. Niin, että kyllä se on antanut senkin, että opin tuokin. Ja mä sanoisin ennen kaikkea, niin mä olen oppinut sen, että elämää kannattaa niin kuin elää nyt. Onko se päällimmäinen viisaus ikään kuin, jonka olisit se oppinut on tunne, tästä tapahtumasta? Se on viisaus, koska on, mut mä niin kuin painotan sitä, että sairastumiset ja sairaskohtaukset on hyvin, hyvin tietenkin henkilökohtaisia ja tapahtumakohtaisia. Et nyt mun on helppo puhua, kun mulla kävi hyvin, oli säkää, sain nopean avun. Eli kaikilla ei käy näin hyvin, mutta mulla se tunne on se, että mä oon koko ajan niin kuin iloinen ja onnellinen ja kiitollinen. Että älä säästele turhaan, niin, vaan ja, elä nyt. Ja sanotaan näin, että ennen mä elin ehkä vähän sellaista elämää, että jos sä tulit sanomaan, että Kaitsu, hei, että voisit sä tehdä tän nyt, niin mä ehkä sanoin, joo, mutku. Joo. Tai joo, sitku. Joo. Mut nyt mun elämä on nytku. Eli mutkuelämä ja sitkuelämä on jäänyt taakse, nytku on hyvä opetus. On niin kuin se elämä, mitä kannattaa elää, koska ei tiedä huomisesta mitään.